Niin Tania. Oi. Ui, kamala mikä tuuli. Ei. Tästä ei niinku sää voi enää paljon parantua. Danita Jokela on 30-vuotias kahden lapsen yksinhuoltaja. 8-vuotias Alejandro ja 6-vuotias Katalina ovat avioliitosta kolumbialaisen miehen kanssa. Viime vuosien vaikeudet ja omien lasten kasvatuksen haasteet ovat saaneet Danitan pysähtymään ja miettimään asioita. Alejandro on iloinen ja ystävällinen pieni poika, joka tutustuu helposti uusiin ihmisiin, mutta turhautuu nopeasti eikä jaksa keskittyä. Norjan luonto on kiehtonut Danitaa pitkään. Ehkä yhteinen matka rauhoittaisi ja auttaisi ymmärtämään ristiriitoja. Just herättiin Alen kanssa. Meillä oli herätyskello 9:00, että kerätään aamupalalla, mutta mekin rukaan sen jälkeen vielä uudestaan, kun oli siis jotenkin aivan taas niin kuin vitsi täällä nukuttaa hyvin. Niin nyt mennään reippaasti aamupalalle. Joo. Laitetaan katsoa, mitä siellä on aamupalaa, jotain hyvää. No niin, Ale otti täältä vähän. Muraja ja kaakaa. Joo, ja kaakaata ja kahvia ja sitten vähän lähinnä niin kuin hedelmiä kasviksi, kun tuntuu, että on tullut syötyä kaikkea leipää ja semmoista aika paljon, niin yritän taas vähän palata tähän normiruokavalio aina kun mahdollista. Nyt taitaa olla kaikki mukana täältä huoneesta toivon mukaan. Kai. Vitsi, mitä tää on, tää pakkaaminen edestakaisin koko ajan. Tonne jää nyt vielä joku valo päällä. Lähtikös? Joku noin. Noni, nyt segmentti. Kello on varmaan kohta 11 ja Omar on tullut meidät hakemaan sieltä respasta, niin mennään sinne. Kauhean osa tavaraa joka paikassa ja sitten tarvitaan joku muovipussi, että saadaan noi pyyhkeet, mitä lainataan, niin sinne saunaan mukaan. Ja meillä on vähän märkiä vaatteita. Mene Ale, emme pääse tästä sun ohi mitenkään. Yes, he become tonto. He took your job. Okay, nice. Are you going now to see husky dogs? Yeah. Let's go. Omarkin laittaa tonttulakin päähän. Because we are tonto, so we have to sing on the floor. Okay. Yeah. All right. Ihania. Oi. Se nousee ensi venyttelemään. No moi. Niin tykkää, että sitä vaan rapsutellaan. Ale otti jo toisen lautasellisen soppaa täällä ja toisen... Ei, kolmas. Kolmas? Ja. No herranjestas. Sulla on vissiin pohjaton maha. No niin. Yksi munkki päivässä pitää mitä? Minkä pyöreänä? Pyllyn. Joo. Ja nyt tultiin tänne ja ollaan menossa saunomaan. Ja nyt tonttuilla on vähän aikaa. Tässä on tonttu Hulivili. Ja tonttu Hulihali. Mennään kohta vakoilemaan. Vakoilemaan? Joo. Rähtää vakoilemaan. No niin. Sataa ropisee. Nyt lähdetään saunomaan Alejandron kanssa. Tää on kyllä tosi märkä keli nyt tänään. Vähän harmi, mutta eipä täällä tarvi nyt ulkona sitten. Onneksi tänään eilen se ehitti käydä kaikki noi rastit lävitten. Niin tässä on tää hotelli. Taivaan valkeat on kyllä upean näköinen. Voi että. Näytti tosi hienolta kuvat tuolta sisältä. Sitten tässä on tämmönen toinen, minkä voi erikseen vissiin vuokrata tää koko mökki. Ihania kaikkia juttuja täällä. Joo. No käydään kokeilemassa, jos pystyis käydä uimassa. Ui, kamala mikä tuuli. Ei.
rohkeat tytöt on tuolla, mutta ei siis alemien pieni pystyä seisoo tässä. Ei. Joo, sitten me väärää maahan, ei ole Suomesta missään. Ei pystynyt Alekaan menemään. No jos Ale ei pysty menemään, niin sitten se on kyllä oikeasti kylmä. Saunan lauteelle vaan äkki. Nyt on saunattu ja lähtää tuohon kuivailemaan ja poispäin. Moikka! No niin, kiitos paljon. Nähdään ehkä talvella mahdollisesti. Oli hyvä palvelu ja kiva paikka. No niin, nähdään. No moi! Alehan Roo siellä etupenkin vallottanut Omarin kanssa. Joo, no niin. Sitten ei muuta kuin kyytiin tavarat. Päästäänköhän me Kouvolaan tänään ollenkaan tai sinne päinkään, kun näillä joku kiso täällä etupinkillä käynnissä. Me tultiin tähän Bensiksen poronportin pihaan ja tästä sitten yritetään saada kyytiä Kouvolaan päin. Nyt päästään kyydissä Kittilään. No teltassa myöskin ja sitten jossain ihmisten kotona ollaan päästy olemaan. Ja eihän olla, kun ihan... No nyt oltiin tuossa, päästiin ihan hotelliin yhdeksi yöksi, kun ystävä, yksi tuttu tarjos vähän silleen tavallaan sponsoroi meille semmoisen yhden hotelliyön tässä, että tää on nyt meidän 12. päivä reissussa tänään. Mitähän tässä nyt sitten kannattaisi tehdä, että liftataanko, kun tuntuu, että kaikki kääntyy tuonne Sodankylään päin. Toisaalta me päästään sieltä, tiedätkö, sitten Itä-Suomeen pitkin. Alejandro ehkä helpommin, mutta päästään me sieltä Rovaniemeltäkin. Haluatko mennä Rovaniemelle? No, yritetään päästä Rovaniemelle. Jee, ihanaa. No niin, saatiin kyyti Alen kanssa Rovaniemelle ja mikä sun nimi oli? Jasmin. Ihana Jasmin otti meidät kyytiin. Se on kyllä jännä, kun ne kävelee aina tuossa ihan keskellä. No niin, nyt tästä ei niinku sää voi enää paljon parantua. Alejandroa yritän tässä herätellä, mutta nukkuu nyt niin sikeästi siellä, että se ei meinaa saada mitenkään hereille. Ale! Ale, yritäs nyt selviytyä. No niin. Oi, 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 herra jestas se tässä. Apua. Oikeasti oltiin ehkä siis 2 minuuttia tossa. Kun edellinen jätti meidät, niin heti saatiin seuraava kyyti tästä. Ale olisi melkein voitu kantaa silleen nukkuneena vaan autosta toiseen. Se olisi oikein huomannut, että kyyti olisi vaihtunut välissä. Mihin asti me päästään teidän kyyissä? Kajaaniin vai? Kajaaniin, joo. Jee! Näillä oli auto aivan täynnä jo omia tavaroita, kun oli kuukauden, kun te olitte ollut jo itse reissussa. Ja sitten kerroitte, että kun tuolitte liftannut aikaisemmin, niin sitten olitte päättäneet, että otatte seuraavat liftarit kyytiin, ketkä tulee, niin joo, onneksi me satuttiin teidän tielle. Ja kiivattu sinne! Alejandrolle, että missä tuolla on toi Kajaani. Kajaani mennään ja yritettiin vähän sieltä tässä googlettaa sitä Kajaanin keskustaa tai silleen, että mitä siellä on, niin on jotkut linnarauniot ainakin ja sitten toi näyttäisi niin kuin tossa, että siinä on vähän niin kuin tommoista vihertävää aluetta tossa Kajaaninjoen ympärillä. Siinä voisi olla semmoinen hyvä telttapaikka sitten yöksi. Toivotaan, että tää sää vähän muuttuu sitten siihen mennessä, kun päästään sinne Kajaaniin, ettei enää tapaisi ihan kaatamalla. Nyt ajettiin vissiin vähän väärää suuntaa tässä epähuomiossa, niin ollaan jossain täällä pientä keskellä
tallipätkää vedetään täällä jossain. En tiedä missä. Ali äsken sanoi, että hän oli soittanut ystävälleen tuossa. Ollaan menossa niin sinne Kajaaniin ja nämä on menossa heidän ystävän luokse yöksi. Että jos halutaan, niin mekin voidaan mennä sinne heidän luokse yöksi tai sinne ystävän luokse yöksi. Sä voit vielä perua, jos sä haluat. Alibaba! Tiedätkö mitä, mie heitän ne skitlesit roskikseen kohta. Kun heti kun sä saat pari karkkiä, niin tää on älyttömäks tää käyttäminen. Siis aivan hirveetä. No niin, vitsi. Ei. No mutta sä et varmaan nyt enää semmoista pelaa tähän aikaan illalla kuitenkaan. Enpä usko. Ihanaa, me päästiin tänne Alin ystävän kotiin nyt sitten täksi yöksi ja kiitos tosi paljon, kun saatiin tulla tänne näin. Ihanaa. Mitä se maistuu? Kanalta. Alin on tullut nyt semmoiset ihan peruskäytöstavat niin kuin vähän hukassa ollut tänään. Oikeesti. Tämä on mennyt vähän semmoiseksi sähläämiseksi. Ja just mitä eilen illalla mietin, niin tämä tämmöinen, että kun saa ihmisiltä paljon ja ollaan menty niin kuin paikasta toiseen muiden ihmisten kyyissä ja tosi moni on ostanut Alejandrolle ruokaa ja antanut kaikkea, niin nyt Alejandrolle ehkä vaan tullut semmoinen, että sillä niin kuin hyvällä ei ole niin kuin mitään rajaa, että sitten niin kuin tavallaan jotenkin niin kuin koko aika vaan niin kuin haluaa lisää kaikkea, että nyt tähän on kyllä nyt tultava ihan oikeasti loppu. Kurjat 2 viikkoa oikeasti siis, että jos on itse väsynyt ja alkaa tulla koti-ikävä, niin saati sitten lapsella, että toisaalta niin kuin ihan ymmärrettävää, että varmaan sillekin aika rankkaa tämmönen reissaaminen sitten pitemmän päälle kuitenkin. Nyt ei enää jaksa. Älä koske. Kato. Kouvolaan. Ja sinne päin. Jee, Ali. Melkein perillä. Arvaa kuka tulee hakemaan meidät tuota.